Huomenta kaikille. Tosiaan mun nimi on Jussi Lahtinen, on kuvataiteilija AMK, lähtöisin Länsi-Vantaalta. Ja taidealan kuvataiden opinnot on käynyt Taideinstituutissa Lahdessa ja nykyään asun ja työskentelen Tampereelta ja hauska nähdä itse asiassa, teitä on sali täällä täynnä. Mä ajattelin tässä mun esitysvuorossa tai esiintymisvuorossa ihan aluksi kertoa hieman omasta taustastani, miten olen päätynyt taiteilijaksi. Sitten mun Metropolis-teossarjasta, koska se on pohja tälle mun nykyiselle tekoälytaideteossarjalle, jonka nimi on Urban AI Art. Tosiaan mä päädyin taidealalle ihan sattuman kautta. Mulla ei ole lapsuudesta eikä nuoruudesta minkäänlaista pohjaa taideharrastuksiin. Mä enemmänkin lapsena ja nuorena soitin musiikkia ja kaiken aikani itse asiassa käyty 17 vuoteen asti jääkiekon pelaamiseen, eli se oli se ykkösjuttu. On käyty Helsingin jäähallit ja kaikki mahdolliset aluejoukkueet läpi. Mutta sitten vasta heräsin taiteiluun itse asiassa aikuisiän kynnyksellä ja se oli niinkin siisti paikka kuin Suomen puolustusvoimat, kiitos. Armeijan varusmiespalvelus. Mulle yhdessä maastoharjoituksessa yksi luutnantti sanoi, että hei kuule Lahtinen, että sulle voisi sopia varmaan vähän paremmin nuo taidejutut kuin tämä armeijan juttu. Mä mietin ihmeessä, että mitä, että mähän pärjään täällä hyvin ja ryynään ihan täysillä. Kun sanoin, että mä oon vähän kattonut, kun aina kun meillä on tauko, niin sä alat veistelemään jotain, kehittelemään naamiointeja ja tekemään jotain ihan muuta, mitä niin kuin taistelijan pitäisi huoltaa itteensä eikä sitä ympäristöä. No sit mä muistan armeijan jälkeen, kun ei ollut silloin vielä mitään, että mitäs tässä nyt alkaisi tekemään, niin mä mietin, että no jaa, mä menin Lahden kansanopistoon kuvataidelinjalle, harjoittelin vuoden taidekoulujen pääsykokeisiin. Sen verran totta kai otti selvää, että siihen semmoisia pääsykokeita on. Ja mä pääsin itse asiassa taideteollisen korkeakoulun lavastustaiteen pääsykokeisiin ja Lahden taideinstituutin kuvataiteen pääsykokeisiin. Ja mikä oli kaikkein makeinta oli se, että ne oli samana päivänä niin kuin päällekkäin sitten, että piti heti tehdä valinta, että kumpi. No mä päädyin sitten Lahden taideinstituutin pääsykokeeseen ja jälkikäteenkin sanottuna kovalla yrittämisellä, kovalla työllä ja hyvällä onnella pääsin ensimmäisellä yrittämällä sinne taidekouluun sisään. Ja se, mikä mulla siinä taidekoulussa oli, kun mä olin tosi raakile niin kuin taiteilijana, niin mä aloitin heti sen, että mä haluan kokeilla kaikki kuvataiteen lajit, mitä on olemassa. Mä kävin monipuolisesti kaikki mahdolliset kurssit, mitä vaan taidekoulu tarjoaa. Ja sitten kuvataiteen vielä vapaa-valintaiset kurssit siihen graafista suunnittelua. Ja siitä on ollut kyllä tosi hyvä hyöty siinä, koska mä oon kuvataiteen valmistumisenkin jälkeen tehnyt graafisen suunnittelun töitä, lavastuksia musiikkivideoihin, lyhyt elokuviin ja TV-sarjoihin. Eikä siinä nyt kuvataiteilijana kunnon moniottelija vielä. Mä 2008 opiskelin kuvataiteen pedagogiset ammattiopinnot ja tein 9 vuotta kuvataiteen opettajan töitä. Pääsääntöisesti lapsille ja nuorille. Mä mietin, että ehkä se oli semmoinen niin kuin takaisinpomppaus, se mistä mä olin itse jäänyt paitsi, niin mä sitten opetin ehkä uudelle sukupolvelle. Mä kävin sen jälkiperoisesti, mä oon miettinyt näin. Mä tykkäsin siitä tosi paljon siitä hommasta, mutta sitten kun mulla tämä 2017, tämä mun Metropolis oma taiteilutyö ja muut, mä perustin oman yrityksen, mietin, että mä panostan nyt ihan täysillä taiteiluun, että tämä opetushomma saa nyt sitten jäädä. Kaikkea ei voi tehdä yhtä aikaa. Mutta tosiaan vuonna 2017 sitten perustin yrityksen ja täyspäiväisesti taiteen tekemiseen. No mikä tämä Metropolis-sarja on, niin se sai tosiaan alkunsa vuonna 2015. Mä innostuin, mä näin, taisi olla Yle Teemalla Fritz Langin Metropolis-elokuva, mustavalkoinen, ne lavasteet. Ja mä en siis ellekään sitä elokuvasta, niin kuin mikä juoni siinä on, niin ei se vaan ne lavasteet. Jälleen kerran mä tajusin, että hitsi se lavastustaide, että ihan älyttömän dynaamisia. Niin kun näin niitä, sitten menin nettiin katsoa vielä jälkikäteen niitä niin kuin kuvia on dokumentanut, ihan mielettömät ne lavasteet, mitä ne on konkreettisesti siihen leffaan rakentanut. Ja samana vuonna sitten mä sain Tampereen taiteilijaseuran stipendin, joka mahdollisti mulle oman taidenäyttelyn järjestämisen Tampere-talossa. Silloin heti alkuun tämä Metropolis-sarja sisälsi 6 eri kaupungista tehdyt käsinpainetut grafiikan vedokset. Mä työhuoneelta löysin vielä yhden, koska
Tämä Metropolis taidenäyttely oli niin iso menestys ja suuri osa niistä taideteoksista siis myytiin sieltä ja sitten mitä taiteilija tekee, menee työhuoneelle ihan käytän sanaa hikeen menee yrittää sitten vedostamaan, että nyt tämä lähti, kunnes tajusin sen, että en mä mitenkään pysty vastaamaan siihen kysyntään nyt tällä niin kuin käsityönä tehdyn taidegrafiikan menetelmällä. Se on pitkäkestoinen, ottaa aikansa, se on kallista ja kaikki ne jatkojärjestelyt. Mun pitää miettiä tämä juttu taas kerran uusiksi. No mä päädyin sitten semmoiseen, että kuka muu tuotteistaa tämän Metropolis-sarjan kuin taiteilija itse. Sillä mä pystyin vastaamaan näiden Metropolis-taiteen kysyntään ja aloitin tuotteiden teollisen valmistuksen. Tässä nyt on joitain yksittäisiä. Nykyään näitä on sukkaa ja kahvia ja saippua ja suklaata ja mitä tahansa. Ja ensimmäinen tuote oli siis totta kai juliste. Ja ne meni sen verran hyvin kaupaksi, että heti perään tuotiin sitten Metropolis-postikortin, jota edelleenkin myydään ympäri Suomea. Siitä se lähti sitten printtituotteiden matka useamman kaupan hyllylle ja pienillä aloin fiilistellä, että mikä estää mua myös laajentamasta tätä sarjaa ja sitten tuli, että kiinnostaisikohan muitakin kuin omaa lähipiiriä, hyvännäköinen ja maukas sisältöinen suklaarasia. Ja totta kai tuotannon ehtona oli se, että mä saan päättää myös sen maun. Se oli ihan ehdoton ehto sille koko hommalle. Mikä on se siistimpää, kun mennä suklaatehtaaseen ja kaikki maailman, mikä suklaata valuu ja siellä kehitellään makua ja niin päin pois. Onneksi suklaavalmistaja ymmärsi, että diiliä ei tule, jos ei taiteilijaa päästetä tekemään se koko tuote ihan loppuun asti. No siinä kävi myös niin, että ilokseni muutkin innostui Metropolis-suklaasta, joten samalla tavalla homma on jatkunut sit jokaisen tuotteen kohdalla, että mikä on tullut mieleen, eli henkilökohtainen havainto siitä, millainen tuote puuttuu kauppojen hyllyntä ja mistä itse tykkäisin viedä tai antaa tai ylipäätään tykkää. Ja Metropolis-tuotteista mulla on 3 arvoa, joita tuotteiden, mä teen siis itse ne tuotteet alusta lähtien, siis sen niin kuin teknisen työn ja sitten lopulta vierailen siellä tehtaassa ja sitten se aloitetaan se tuotanto. Mutta ne arvot, mitä mulla on, niin on, että se on laadukas, ajaton ja tyylikäs ulkonäkö sekä ekologisuus. Samat arvot ohjaa silloin myös valmistajia, että mä tosi paljon käytän siihen aikaa, että mä löydän sen sopivan valmistajan näille mun tuotteille. Ja mä oon kyllä ylpeä siitä, että suurin osa näistä Metropolis-tuotteista on valmistettu Suomessa ja lähituotantona. Ja tosiaan nykyään Metropolis-kaupunkia ja 13, ja niin kuin tuossa näytin, niitä löytyy eri tuotteista. Ja nyt mä kerron tähän lyhyesti alkuun, että miten Metropolis-taideteos syntyy. Mä käytän esimerkkinä Oulu-teosta. Tosiaan nämä Metropolis-taideteokset on syötetty tähän nykyiseen tekoälytaideteokseen. Siksi me mietin, että tämä on hyvin tärkeää selvittää tämä niin kuin pohjataideteos. Ja nämä Metropolis-taideteokset tosiaan syntyy omasta aloitteesta. Vieraille jokaisessa kaupungissa paikan päällä, ja Oulu oli näistä Metropolis-kaupungista ensimmäinen kotimainen kaupunki, joka oli mulle täysin vieras. Mä olin aloittanut tämän Metropolis-sarjan mulle tutuista kaupungeista Tampere, Helsinki, Vantaa, Lahti, mutta sitten mä katsoin vaan ihan Suomen karttaa ja että Oulu, että hitto, iso kaupunki pohjoisessa, mitä on Oulussa, ei aavistustakaan. No mä varasin junaliput 8 yöksi hotelliin, ja ihan ummikkona aloitin tutustumaan kaupunkiin. Mä kiertelen kaupunkia kameran ja piirustusvälineiden kanssa, valokuvaan mielenkiintoisia rakennuksia ja piirtelen luonnoksia. Oulusta mulle syntyi sellainen mielikuva kerroksellisesta synttärikakusta, jossa vanhat rakennukset on päällekkäin ja ympärillä Pohjolan vaaleaa raikkautta. Ja tässä on tämä julisteversio tästä Metropolis Oulu-kuvasta. Sen mä halusin tämän raikkauden ja pohjoisuuden ilmasta myös tähän kuvaan. Ja talvi on ylivoimaisesti paras
vuoden aika tehdä näitä Metropolis-taideteoksia, koska lumi pelkistää maiseman, puun lehdet ei sotke, eli ole tiellä rakennuksissa, koska rakennuksen linjat ja muodot on tärkeä tässä saada taltioitua ja piirrettyä. Kylttejä ja mainoksia ja kaiken maailman vekottimia kaupungissa tosin kyllä riittää, että niiden poistamisessa on myös oma hommansa. Ja pakkasessa ja kylmässä työskennellessä täytyy olla ripeä, ettei jäädy, joten kävellen on paras liikkua kaupungissa. Ja varsinkin näillä kuvausreissuilla, kun mennään omalla riskillä, niin ettei vaan tule lumisade tai ihan järjettömän huono keli, koska silloin tätä dokumentointityötä ei voi tehdä. Ja tämän kuvausmatkan jälkeen mä toimin niin, että mä siirrän ne kuvat ja luonnokset koneelle ja alan rakentamaan niistä kuvista ja luonnoksista muistin ja mielikuvituksen pohjalta tätä kaupunkimaisemaa uudelleen. Idea on luoda taideteoksen yhtenäinen ja ehyt maisema, uniikki ja originelli, tuttu ja tuntematon. Tämä sama pätee jokaisen näiden 13 Metropolis-taideteoksen kohdalla, että yksikään ei ole samanlainen, vaan aina se on uusi. Ja mä oon miettinyt, että näitä teoksia syntyy niin pitkään, kun mä pystyn aina tuottamaan uuden. Ja silloin, kun mä oon tässä luomisprosessissa, niin on ihan mahdoton sanoa, kuinka paljon sen tekemiseen kuluu aikaa. Että käytännössä tämän Metropolis Oulu-taideteokseen mulla meni 5 vuotta, josta kuukausi oli ihan täyspäivästä jatkuvaa jokapäiväistä tekemistä. Ja ainakin mulle on tärkeää taiteellisessa prosessissa pitää välillä taukoa. Mä innostun tosi nopeasti, tai totta kai innostun, mutta siis menen syvälle siihen taiteelliseen prosessiin, mutta se on myös yhtä tärkeää, että nähdä taideteos uusin silmin, että saa etäisyyttä myös siihen teokseen. Se on, mä lasken myös tämmöisen taiteellisen prosessin hyvin tärkeäksi osakseen, että se ei ole vaan niin kuin, että kerralla valmiiksi jotain suoritusta, vaan siinä pitää se pomputteli. Mulla on hirveä määrä eri versioita. Mä oon semmoinen, mikä tuottaa niin kuin montaa eri versiota aina kuvasta ja sitten jatketaan. Sitten on jossain vaiheessa ihan pakko pitää taukoa, ettei sokaistu. Mä uskon, että monelle kuvataiteilijalle tuttu efekti. No miten sitten nämä Metropolis-taideteokset liittyy Urban AI Art-taideteokseen? Urban AI Art on osa urbaanit utopiat ja dystopiat, tekoälytaiteessa ja yhteiskunnassa hanketta. Hanketta johtaa sosiaalipsykologian professori Atte Oksanen, joka istuu tuolla tolpan takana. Morjesta Atte. Ja tämän Urban AI Art-taideteoksen on luonut minä ja toteuttanut sen yhteistyössä ohjelmoija Henri Sarasvirran kanssa. Ja tämän Urban AI-hankkeen siis rahoittaa Koneen säätiö. Hankkeen alussa vuonna 2020 mietin, että millaisen tekoälyyn liittyvän taideteoksen voisin tehdä, niin aika nopeasti mulle syntyi idea siitä, että se voisi jotenkin liittyä näihin Metropolis-taideteoksiin. Halusin uteliaana kokeilla, voiko minulle tuttuun Metropolis-taideteosten prosessiin tuoda tekoälyllä ja tietotekniikalla jotain uutta. Pyysin ystäviäni Moido Gamesilta yhteistyöhön, he innostuivat ideastani ja aloitimme taideteoksen suunnittelun keväällä 2020. Mä hyppäsin aivan ummikkona uudelle aihealueelle tietokoneella tehtävän taiteen maailmaan. Ja tämä Koneen säätiön rahoittama hanke on ollut mulle ensimmäinen kerta taiteilijauralla, kun saan keskittyä täysillä taiteen tekemiseen ilman jatkuvaa omarahoitteista taloudellista riskiä ja huolta. Rahoitus mahdollisti taideteoksessa riskien ottamisen ja aidosti uuden kokeilun. Aivan parasta siis luovuuden ja keksimisen näkökulmasta. Ja päätin heti ohjelmoijan kanssa yhteistyön alussa, että taideteos syntyy luovasta prosessista. Eli tosiaan aina menee se prosessi, että ei ole heti tietoa, mitä tässä ollaan tekemässä. Aivan kuten Metropolis-taideteoksissakin. Mä mietin, että laitetaan tähän myös samaa metodia. Eli Urban AI Artin ohjelmistolle on syötetty Metropolis-taideteokset, joista se tuottaa reaalimäärässä loputtoman määrän uusia taideteoksia. Tai ainakin kuvia. Jokainen kuva tuhoutuu esiintymisen jälkeen, eikä se enää koskaan palaa samanlaisena.
Metropolis-kaupunkia on kaikkiaan 13, joista syötiin taidekoneelle 8 Suomessa sijaitsevaa kaupunkia: Helsinki, Vantaa, Espoo, Tampere, Turku, Lahti ja Rovaniemi. Ja nyt mä laitan taidekoneen päälle, tai Urban AI Art, teoksen päälle ja jatkaa vielä hetken. Lähtökohtaisesti en ollut tietokoneella tehtävän taiteen suurin fani. Koin aikaisemmin, että liiallinen tekniikan käyttö rajoittaa taiteellista ilmaisua. Mä oon sen verran puuhakas ja tykkään tehdä käsillä, että tuntuma taiteen tekemisessä on mulle tärkeä osa. Mä en pelaa tietokonepelejä enkä katso skifileffoja, mutta nämä oli hyvä, mun pelialalla työskentelevät ystävät piti sitä hyvänä asiana, että mulla ei ole niin sanottua historiallista taakkaa tähän koko hommaan. Ja tekoälystä varsinkaan mulla ei ollut tämän hankkeen alussa minkäännäköistä tietoa tai edes käsitystä. Jo ensimmäisistä Urban AI Artin tekemistä luonnoksista kävi ilmi, että sille syötettävä kuvamateriaali on hyvin tärkeässä roolissa. Metropolis-taideteokset tuli käsitellä uudelleen tietokoneen syötteelle sopivaan muotoon. Kuvaelementtejä tuli entisestään tarkentaa, selkeyttää ja pelkistää. Käytännössä siis tämä tarkoitti, että mä käsittelin nämä kaikki teokset uudelleen tätä tekoälytaideteosta varten. Ja mulla kun ei ollut varmuutta siitä, miten ne uudelleen käsitelty kuvamateriaali näkyy lopputuloksessa, niin sen mä vaan tiesin, että mitä tarkempaa ja laadukkaampaa tämä tekoälylle syötettävä kuvamateriaali on, niin ainakaan mitään pikselimössöä ja epätarkkaa kuvaa ei pitäisi syntyä. Tekoälytaideteos ei ollut heti valmis, joten liian nopeitakaan johtopäätöksiä ei kannattanut tehdä. Ohjelmistolle ja tekoälylle tuli antaa aikaa. Ohjelmoija on rakentanut siis ohjelmiston tätä taideteosta varten mun visioiden pohjalta. Yksi haaste Metropolis-taideteosten tietokoneelliselle käsittelylle aiheutti se, kun alkuperäiset kuvat on epäloogisia ja jokaisella kuvalla on omanlainen rakenne. Oli mielenkiintoinen prosessi purkaa valmiit Metropolis-taideteokset matemaattiselle tulkinnalle, ikään kuin työkalullistaa taideteos. Taidekoneen ohjelmoijalla on tärkeä rooli taideteoksen synnyssä, vaikkakin taiteilija tekee lopulliset päätökset ja vastaa taideteoksen kokonaisuudesta. Tosin välillä mulla kyllä tuntui siltä, että mä oon ihan pihalla siinä prosessissa, kun en millään meinannut ymmärtää ensinnäkin sitä, että miten se tekoäly toimii ja mitä se ohjelmoija nyt oikein tekee. Mä muistan miettineeni myös monta kertaa kesken prosessia, että kävikö tässä nyt niin, että mä oon niin kuin assistentti tälle tekoälylle ja teknologialle, että taiteilija on täällä niin kuin kunnon sivuosassa, mutta kyllä se pian myös selvisi siitä, että ei todellakaan, että taiteilija on ohjaamassa koko hommaa. Ja se oli yksi myös matkan tässä prosessin aikana oleva huomio, että osoittautui yllättävän vaikeaksi jakaa taideteoksen hallintaa ohjelmoijalle ja tekoälylle. Kun aikaisemmin aina on tehnyt taideteoksissa kaikki itse, niin kuin mä uskon, että myös moni muukin taiteilija, ihan osittain omasta halusta, mutta paljolti taloudellisista syistä. Yhteistyö taideteoksen ohjelmoijan kanssa sujui hyvin. Se oli mielenkiintoista, hauskaa ja opettavaista. Nykyään mä ajattelen aivan toisin tekniikan kanssa taiteilusta kuin hankkeen alussa vuonna 2020. Ja Urban AI Art, tämä taideteos, tuli valmiiksi tosiaan viime vuoden lopussa 2022. Urban AI Artin ensiesitys oli Oulussa tämän vuoden maaliskuussa. Mä yritän välttää sanaa esitys, koska tässä taideteoksessa ei ole alkua eikä loppua. Esityksen sijaan mä pyrin käyttämään sanoja screamaus, striimaus, screenaus, show, stream performance, ilmestys ja niin edelleen. Oulu valikoitui julkaisupaikaksi, koska mulla on hyviä aikaisempia kokemuksia yhteistyötä Oulun kaupungin ja oululaisten yrittäjien kanssa. Ja Oulussa on aina suhtauduttu uusiin ideoihin hyvin positiivisesti ja vastaanottavin mielin. Toinen syy Oulun valinnalle taideteoksen ensijulkaisupaikaksi oli, että suurissa kaupungissa museoiden ja muiden kulttuurilaitosten toiminta on suunniteltu pitkälti tulevaisuuteen, monesti vuosien päähän.
Ajankohtaiselle ja nopealle toiminnalle ei kokemukseni mukaan löytynyt sijaa. Urban AI Art-taideteoksen julkaisulla oli kiire, koska tekoälyn kanssa olemme jatkuvasti kehittyvän ja uuden asian ympärillä, ja totta kai kilpailu on kovaa. Oulun yliopistolla oli valmiit hyvät tekniset valmiudet digitaalisen taiteen esittämiselle, ja Urban AI Artin julkaisutilaisuuden jälkeen taideteos valtasi kaikki Oulun yliopiston kampuksen näytöt puoleksi tunniksi. Siis teos ilmestyi yhtä aikaa noin 50 näytölle ympäri Oulun yliopistoa. Ja täytyy muistaa, että tämä taideteos tuottaa siis jokaiselle näytölle vielä uniikin oman striimin. Vastaavaa kaikkien näyttöjen julkaisua ei oltu aikaisemmin yliopistolla tehty. Ja homma nyt onnistui lopulta niin hyvin, että mut on kutsuttu tämän vuoden lopussa Ouluun toteuttamaan yliopiston näyttöjen valtaus uudelleen AI Arctic Days-tapahtumaan. Tosiaan Oulun esityksen jälkeen mulla on ollut ideana, että jokainen seuraava tuleva esitys on edellistä isompi tai näyttävämpi. Urban AI Art on toteutettu niin, että se pystyy valtaamaan vaikka maailman suurimmat digitaaliset näytöt, vaikka koko Times Squarein yhtä aikaa. Mitään muuta mun ei tarvitse tehdä kuin lähettää taideteokseen esityslinkki, joka ajetaan suoratoistona näytöille. Urban AI Art on responsiivinen, siis se kuva skaalautuu automaattisesti kaikille mahdollisille näytöille, digitaalisen näytöille ja ruuduille. Ja tämä responsiivisuusominaisuus tähän taideteokseen kehiteltiin verkkoteknologiasta, mikä nyt on varmaan monille nettisivuilta tuttu, että miksi ei sitä teknologiaa käyttäisi myös taideteoksessa tai teknologian osaa. Eli Oulun esityksen jälkeen Urban AI Art on ilmestynyt muun muassa Tampereella Nokia-areenalla, mikä oli kyllä älyttömän siisti. Suomen suurin LED-näyttö on siellä, plus se kiersi sen koko ribbonin sen areenan ympäri, mikä oli kyllä Akun tehtaan tuotantojärjestölle silleen, että niin miten tämä nyt toimii, ja sitten linkkinä, että joo, ei tämä olekaan video, että mitäs tämä nyt onkaan. Jokaisella näytöllä vilkkuu. Itse asiassa se oli Anna ja Maria näkyy, se oli itsekin semmoinen, että mitä tapahtuu, siistiä, pysäyttävä ihmetys. Ja sitten tässä oli Helsingin taiteiden yönä Musiikkitalon Helsingin suurin näyttö tuossa Musiikkitalon jättiskriinillä näyttäytyi. Nyt kun Suomen suurimmat screenit on vallattu, niin tämän kuun lopussa Urban AI Art esitetään ensimmäistä kertaa ulkomailla, Saksassa, Frankfurt am Mainissa. Ja Urban AI Art-taideteoksesta on kirjoitettu manifesti, jossa on määritelty taiteilijalähtöisen tekoälyn prinsiipit. Taiteilijalähtöinen tekoälytaide on 1. Taidelähtöistä, 2. Konseptikeskeistä, 3. Ainutlaatuista. Syöte tekoälylle tulee taiteilijalta itseltään, joka hallitsee kokonaisideaa ja tuotantoa taideteoksesta. Vaikka kone voi tarjota merkittävää apua prosessissa, taiteilija johtaa luovan työn ydintä. Kaikki tekijänoikeudet kuuluvat taiteilijalle, joka on suunnitellut koodin ja järjestelmän, jota käytetään taideteosten pohjana. Tämä konsepti eroaa radikaalisti generatiivisesta tekoälytyökaluista, kuten Midjourney tai DALL-E, jotka on koulutettu tekijänoikeudella suojatulla materiaalilla. Ja Urban AI Art löytyy myös NFT:nä kuratoidusta NFT Store Gallerystä. Ja tämän vuoden lopussa itse asiassa mulla tämä koneen rahoitus loppuu, joten edessä on uusien mahdollisuuksien etsiminen. Ja Urban AI Art-taideteos omaa erittäin hyvät mahdollisuudet sen jatkokehittelylle ja tosiaan toivon, että pääsen niitä tulevaisuudessa toteuttamaan. Tuolla taisitte nähdä kahvilan puolella oli tällaisia QR-koodilappuja. Ja niiden tarkoitus on se, että jokainen saa niistä oman yksilöllisen striimin päälle. Ihan paras käyntikortti ikinä, ei löydy mitään tekijän nimeä eikä taiteilijan nimeä, vaan pelkkä QR-koodi ja siitä pääsee taideteokseen. Ja ehkä mikä makein juttu itse tästä taideteoksesta miettinyt, että tämä aidosti tavoittaa jokaisen ihmisen aina sinne puhelimeen asti. Ja mikä parasta taiteilijoille, digitaalisuus mahdollistaa taiteilijoille uuden näkyvyyden, mutta myös totta kai se, että mahdollisimman moni ihminen näkee ja kokee
taidetta. Joten kiitos ennen kuin jatkan enempää. Hyvä, kiitoksia kaikille.